Moi ja tervetuloa uuden Snipuks vastaan tilaajat -jakson pariin. Tänään on jakso numero 11 vissiin näistä. Mä oon voittanut viimeiset 6 tällaista jaksoa putkeen. Ja katsotaan pystytäänkö me pitämään sitä niinku voittoputkea edelleen päällä. Ja hei, jos sä et vielä tiedä, että miten sä voit palata mua vastaan, niin seuraat mua vaan Twitterissä. Se on @snipukshd ja link löytyy myöskin tuota videon kuvauksesta. Sulla pitää olla konsolilla Xbox One. Ja mä sit niinku Twitterissä niinku pyydän jengiä pelaamaan, kun mä kuvaan tätä sarjaa. Eli hyvin simppeliä. Ja jos sä dikkaat tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta alta, jos et oo vielä tilannut, niin sit missä näitä videoita koskaan. Ja mä ajattelin tänään koittaa tätä mun ihan päätiimiä mun tilaajaa vasta, eli se on tämän näköinen. Tässä on tosissaankin tää vielä keskeräinen projekti, tässä tuli itse erikseen videokin, jossa mä puhuin niin kun, että mitä muutoksia tähän on tulossa ja kyselin teidänkin mielipiteitä, kannattaa tsekata se video myöskin. Mutta tehdään tähän yksi pieni muutos, eli mä otan tän Litmasen nyt kärjestä pois. Mä en oikein niin kun, tykkää Litistä kärjestä, se on niin kun, paljon parempi tossa Camin paikalla kuin kärjessä, mun mielestä ainakin. Ja mä ajattelin koittaa täällä tota Jose Callejonin turnaustotsia kärjessä. Muokataan se vielä RF-ksi, niin sitten on niin kun, Callejonkin valmiina actioniin, eli toi, mä en täällä ole vissiin pelannut, mä pelasin yhden jo siinä Nainkolan Challengeissa, kyllä, ja tekisin itseasiassa maalinkin, eli nyt vaan tälle RV:stä RFX-kortti, niin toi, saa sitten paremman chemistrin myöskin kärjessä. Tää on kyllä muuten erittäin pätevä pelaaja, mutta ehkä yksi ongelma on tavallaan se, että toi, täällä on toi 200 weak footi, mutta tähän on tosissaan tulossa jotain muuta hyökkäin, mutta mä en ole niinku vielä niinku ostanut. Se tulee sitten ensi jaksossa, kun mä päivitän mun päätiimiä. Ja itse asiassa tästä Callejonistakin tuli erikseen video, joten me ollaan käyty tästä niinku aika paljon läpi jotain statseja ja kaikkea tällaista. Joten mä sen enempää rupea niinku tässä jauhamaan. Mut tiimi näyttää tällaiselta. Näyttää siistiltä niinku tää, ettei oo yhtään punaisia linkkejä. Tää De Vrij ei oo ihan mun suosikin toppari välttämättä. Mut niinku ennen puhunutkin, tähän tulee varmaan Tots Kielinin tilalle, kunhan mä vaan saan niinku coinsit kasaan. Joo, 2 laituria kärjessä. Kummallakaan tietenkään full chemia vaan niin kuin 6 ja 7. Itse asiassa vaihdetaan tähän Kaltsu A manageri tietenkin tähän jaksoon, koska emme tullut alikamanagerina näitä mitään. Että nyt sit vaan niin kuin tää boostaa niitä molempia tää Allegri yhdellä. Eli nyt on 7 ja 7. Kyllä, ja myöskin Hamsikin on samalla 10 chemistrille. Että ei kai siinä. Mä lähden heittämään twiittiä, sovin ton pelit tilaaja vastaan, nähdään ihan kohta sit siellä pelin parissa. Ja päivän vastustaja tuleekin sitten tässä, ja onpa siellä siisti tiimi. On 3 legendaa, eli Jari Litmanen, tää Hernandez sekä Iero, sitä hootaisi siis kuulu lausua sen nime. Sitten on Werner, Thiago, Vidal, Modric, Alba, Boateng, Tots Carvajal sekä Tehea maalissa. On kyllä kovan näköinen jengi. 4-3-1-2, sama forma mitä meitsikin rokkaa, että aika tasaiset tiimit kyllä tänään vastakkain täytyy kyllä sanoa. Ja toi, tää näytti tossa kun mentiin peliin, niin huonoa yhteyttä, että mä toivon, että niinku tää ei lakaa hirveesti. Se ei aina kerro kaikkea se niinku se tai niinku niitten palkkien määrä, mutta kyllä se jotain osviittaa antaa, mutta mä en nyt viittynyt enää peruakaan tätä peliä, koska kerran oli niinku luvannut tässä näin, ja ei ainakaan vielä ole lakannut, että joo, toivotaan vaihtaa niinku tälleen smoothia peliä on jatkossakin. Mä oon muuten vieläkin unohtanut vaihtaa sen stadionin. Nyt on taas tää päivä, kun tässä on kauhean järkyttävän näköiset varjot, mitkä ei ole yhtään kivat. Mut se on tietenkin sama molemmille, että jos mä häviän, niin se nyt ei ole missään nimessä mun mikään tekosyy tai syy ylipäätänsä, kunhan vaan sanoin, että niinku stadion pitäisi vaihtaa, mutta mä en ole vieläkään muistanut. No niin, tästä näin, De Vrij. De Vrijsta en kyllä tiedä tosissaan, että onko mikä erityinen tekijä, mutta se on päkätty tots, niin sillä ihan kiva käyttää. Come on, Thiago. Tällä ajalla on longshotteja niin kuin oikein hyvät, mutta nyt pääsee lähempääkin ampumaan. Hain kyllä vasempaan kulmaan mielestäni low driven shottia, mutta ei ainakaan sinne päin lähtenyt. No, saatiin kulma kuitenkin, mutta tosta olisi kyllä maalikin pitänyt tulla. Come on, Nainkolan. Ninja Nainkolan ampuu ja sinne se heilahtaa. Verkko heiluu melkein aina, kun Nainkolan on kentällä, nimenomaan tämän kaverin toimesta siis. Siis tää Raja Nainkolan, tässä on vaan kaikki, mitä CM:nä voi toivoa. Tää ja tekee maaleja, puolustaa, siis box-to-box pelaaja, joka on vedetty vaan nextille levelille. Siis eihän tossa koko kaverissa ole mitään järkeä. Mä voin kuvitella, että vastustajilla ei niin yleisesti ole kauhean mieluisaa pelata sitä vastaan. Tuleeko tästä 7. voitto putkeen? En tiedä, eikä vielä mitään niin kuin varmuutta tietenkään, vasta 10 min saa pelattu. Kaikki on niinku avoinna vielä tässä matsissa, mutta hyvä startti joka tapauksessa tälle pelille. Mä tykkään kyllä tästä tiimistä, niinku, miten se on nyt muodostunut enemmän Kaltso A:ta, niin tässä on niinku tosi huikeita longshottien vetäjiä. Esim. Hamsik, Nainkolan ja toi Thiago. Ja sit kun kärkeen on tulossa myöskin
Toi Valdedia varmaan pysyy siellä kärjessä jonkin aikaakin, ehkä, mutta ainakin niin kuin ton Kaihonin tilalle on tulossa varmaan tota Tots Immobile tai jotain muuta vaihtoehtoa. En ole varma. Tiago, Tiagolla taas hyvä tontti. Nyt ei Tiago erehdy. Nyt pääsee jo niin hyvältä paikalta, että tosta low driven shotti verkon perukoille kohtuu varmasti. Tiago, Nainggolan, Matheus keskikenttä. Mä tein niinku niillä kolmella kaverilla myös enemmän maaleja kuin mun koko hyökkäyksellä. Se jotenkin kuvaa jo sitä niinku keskikentän tasoa. Mulla ei oo missään Fifassa ollut näin hyvää keskikenttää niinku ihan oikeesti, ei vaan oo. Eikä tästä niinku paljonkaan paremmaksi voi vetää. Toki niinku osittainhan on niinku mielipidekysymyksiä, että mikä on niinku parempi CM, tai niinku jos vertaa CM:ää. Paitsi että mun mielestä se on aika niinku selkeetä, että Nainggolan on se ykkönen. Jos kaikista sitä jäljellä on vähintään 90, niin toi kyllä sen ykkönen melkeinpä täytyy olla, mut sitten kuka on kakkonen, se riippuu ihan vähän, tai niinku aika paljon pelityylistäkin. Mut näitä hyviä shoutteja just on Tots, Isco, Thiago, Kante, puhun siis molempien Tots-versiosta tottakai, Legenda Hulit ja näin edespäin. Ihan huikeita kavereita kaikki. Matheus, sulta puuttuu maali vielä. Ainoa CM, jolta puuttuu maali, mutta eipä puutu enää. 20 minuuttia ja 3-0. Kaikki maalit menny meikäläisen keskikenttäpelaajille. No tääpäs nyt onkin yllättävän helppoa, ainakin tähän mennessä ollut. Joo, päästään paikoille, ollaan nyt viimeisteltykin kohtuu varmasti, tosin eka paikka Tiagolla se ei menny vielä. Trumpin enkelit siellä niin, ei kai toi luovuta. Please, älä luovuta, tässä ei oo mitään hauskaa, jos tulee luovutusvoitto. Tekee toivottavasti ainakin vaan vaihtoja. Joo, kuitenkin siis 3-0, 20 minsaa pelattu. Ja sieltä tuleekin vaihto, eli tää Tiago lähtee ainakin pois. Ton Tiago ei pelannut niin hyvin, tosin se ei olekaan Tots-versio. Tulee Bale ja Renato Sanchezia kentälle. Edelleen mun pitää olla silti tarkkana, vaikka johdankin selkeästi, että Bale on nopea ja toi semi vahvakin hyökkäjä, että sillä kyllä saa kaiken näköistä aikaa, jos vaan osaa sillä tarpeeksi hyvin pelata. Come on, Tiago. Mennään. Kaihoon. Sulla on sitä peissiä. Tiago tehnyt hyvää liikettä. Siis tän Tiagon niinku sijoittuminen CM:nä on myöskin poikkeuksellisen niinku kova, ennen kaikkea niinku ylöspäin. Et se löytää itsensä jatkuvasti maalintekopaikoista, mä oon sen huomannut. Se work ratehän on vissiin medium, mut musta tuntuu, että sille niinku, tai se tuntuu siltä, että se olisi niinku high attacking work rate. Koska toi, se tuppaa nousemaan aika paljon, mutta kun sillä on niin hyvä veto, se on hyvä driplaama, niin se ei todellakaan haittaa, että toi Tiago olisi kans ihan kingi käminä, mutta tosissaan CM:näkin toimii erittäin hyvin, koska ennen kaikkea tällä Tots-versiolla just, niin täällä on kuitenkin se niinku, oliko se tasan 80 vai vähän yli 80 defending, mä en nyt muista, mutta kuitenkin jotain sitä luokkaa, ja varsin fyysinenkin kaveri on tää niinku joku tyylin 80 strength ainakin, että tää on kans niinku vähän joka paikka höylä. Tästä sitten Nainggolan. Upotti jo yhden maalin tästä kulman jatkotilanteesta. Tuleeko toinen? Pysyy pallo, mutta vähän, tai en mä tiedä. Nainggolan menee edelleen. Painaa väkisin, mut sit siinä on jo niinku Werneriä, Alabaa ja kaikki siinä niinku tiellä. Eikä Nainggolankaan pysty siitä ninjailemaan enää itsellensä palloa. Mut siis joo, hyvä peliä tähän mennessä. Hyvä peliä, ei niin tiukka peli välttämättä ole tähän mennessä ollut, mutta siis niinku kyllä mä tyytyväinen on silti niinku, jos mun voittoputki jatkuu ennestään. Tehän niinku, jotka tätä sarjaa seuran alusta asti tiedätte varmastikin, mutta jos joku täällä on uusi katsoja, niin mä hävisin ekat neljä peliä mun tilaajille putkeen. Silloin oli suolasnipuksia niinku jakson perään, mutta sen jälkeen sitten on nyt näillä näkymin tulossa 7. voitto putkeen, että siinä niinku joku kytki vaan niinku kääntyi. En mikä kytkin. Siis mulla toi sellainen niinku on ja off switch mieleen, missä niinku oltais painettu sitä on-nappulaa ja sit mä olisin niinku pelannut paremmin. En mä tiedä. Ehkä se oli vaan sitä, että kun mä voitin niinku yhdenkin pelin näitä, sit mä aloin niinku pelaamaan maltillisemmin ja näin. En mä tiedä. Sieltä Modric ampuu ja toi ampuu jonkin verran yli, et toi ei ollut kyllä lähellekään mennä maaliin. Ai. Timo Werner läpi. Ja sinne se menee, okei. Tulee paha vähän mielenkiintoista peli. Kolmeen yhteen pääsee toi Werner kaventamaan. Varmaan ihan hullu hyökkää ainakin statsien puolesta. Nopee, huikee veto ja semi vahvakin. Totakin, toi on yksi niistä pelaajista, joita mä haluan ehdottomasti testata vielä tämän Fifan aikana. Se on vaan niinku vähän, mistä löytyy se aika näille kaikille totsilla. Mistä löytyy coinsit näille kaikille pelaajille. Et nyt mä oon päässyt totsien aikaan tosi paljon testaamaan erilaisia pelaajia, mutta paljon on myöskin vielä testaamatta. Ja toi, tosissaan mä tässä lähden päivän päästä Lissabonia, kun tää video tulee, mä varmaan oon Lissabonissa, mut sen jälkeen me pohditaan mulle myöskin niinku toista päätiimiä,
Että olisi niinku kaksi hyvää tiimiä. Täältä Hamsik pommittaa, että tsekataan tää, menee suoraan päin. Niin kaksi päätiimiä, niin silloin mä varmasti tuun niinku tunkemaan siihen vielä enemmän tällaisia niinku just Werderin tapaisia pelaajia. En nyt sano, että just Werder välttämättä tulisi siihen, mutta sellaisia mielenkiintoisia pelaajia, kun niitähän riittää totsien aikaan. Ja moni, jota mä oon päässyt testaamaan just niinku vaikka draftissa ja tykännyt tosi paljon, mutta en ole vielä normiuutessa ostanut. Toki siis menehän siinä aikaa niinku kerätä coinsit tiettyihin pelaajiin, mutta onhan tässä vielä niinku muutama kuukausi FIFAa jäljellä. Noin 3 kuukautta, vähän allekin kun tää video tulee, tai about 3 kuukautta. Että tosi se FIFA, niinku ne viimeiset viikot on vähän silleen niinku spekulointia hänen niinku uudesta FIFAsta, mut kuitenkin ei tää nyt vielä niinku FIFA mun mielestä loppu ole. Ei mun mielestä. Toki mä ymmärrän, jotkut lopettaa FIFAn tässä totsien jälkeen, mutta ei se on niinku mulla suunnitelmana. Et kyllä mä pelaan tätä FIFAa niin kauan kunnes tulee sitten uusi FIFA ja sit tää niinku jääkin historiaan. Paitsi että totta kai jotain retrofivaa varmasti joskus tuun tekemään tästä, mutta ei nyt kuitenkaan vähän aikaa, että ei mikään kauhean retro kuitenkaan heti sen jälkeen, kun toi FIFA 18 on julkaistu. Mut siis joo, ihan kohta eka puoli aika pelattu, 45 minsa on jo kellossa. 3-1 tilanne, toi pääsee Litille hakevia vaparia. En vitti heittää tota pelaajan maaliin, että kerran se on Litti ampumassa, niin mä en oo niinku mad, jos tosta tulisi maali, mut ei tuu kuitenkaan. Menee reilusti ohi maali ja mennään myöskin puoli aika tauolle nyt. Ja tässä näette vielä tilastot. Vetoja on suunnilleen saman verran, mutta mulla on vain enemmän maalia kohti, että niinku toi hakee ehkä vähän silleen välillä jopa väkisin vetoja tavallaan. Pallohallinta käytännössä tasan, että no en mä tiedä tiukka matsi, mutta ihan mielenkiintoinen kuitenkin. Kokeillaan hakee tuolle Keitalle tai Kaijehonillekin maalia tai Hamsikille, että nyt niinku pelkästään nämä meidän CM:t on tehnyt maaleja. Mä kyllä tiedän, se on tämän tiimin vahvin osuus varmasti, ainakin tällä hetkellä, mutta siltikin mä haluan myöskin mun hyökkäjille maaleja, se olisi niinku ihan nice. Ja taas siellä on Litti vaparissa. Okei, nyt lähtee Baleillään puolella. Nyt pistetään sitten pelaajakin linjalle kerran. Ei hae enää Litillä. Ja se sitten osuu vieläpä Litmaseen tietenkin kuinkas muutenkaan. Eli siellä on Jari, ton oma Jari tossa vedon tiellä. Pelataan taas Karvahalille. Täällä on aina tilaa maalipotkuissa. Thiago, Matheus ja sitten siitä Hamsikille. Come on. Mä en tiedä, onko mä saanut Hamsikista vielä kaikkea irti välttämättä. Siis joo, se on pelannut vasta yhden pelin, siinä se on tehnyt maali, mutta silti. Jotenkin se on välillä vähän silleen, se ei ole tarpeeksi ihan pelissä mukana verrattuna mitä mä haluaisin. Mutta edelleen mulla on luottoa tähän ajan, tai meidän statsit on niin hyvät kuitenkin. Vaikei statsit onka kaikki kaikessa. Sieltä sitten haetaan Kaijehoon. Kaijehoon ei ole kyllä mikään erityinen mun mielestä välttämättä. Se weak foot ja kaikki, se ei ole mitenkään missään nimessä ideaali. Mutta niin kuin sanoin tuossa alussakin, niin siihen on kyllä tulossa muuta, mutta se on tämmönen niin hätäratkaisu tämän jakson ajaksi. Kun kuitenkin halusin käyttää näitä muita Calcio-A-totseja, niin Kaijeho linkkas niin näppärästi. Ja toi, siitä Nainkolan katkoa, tekee sitä tärkeää duunia myöskin alaspäin, et ei todellakaan pelkästään hyökkää, haluan korostaa sitä. Keita, come on, let's go, sä oot nopea ja vahva, mitäs me tehdään, haetaan sinne jonnekin vaan syöttöön. Siinä on Thiago, Thiagolla on tilaa, mutta Renato taklaa, toi kyllä mun mielestä oli ihan salee vapari. Niinku tossahan ihan vaan vedettiin Thiagoa sukille, mutta ei sit kai. Okei, fine. Oisin voinut meinaa koittaa suoraakin, meinaan Thiagolla on ihan jees vaparistatsit ja kaiketin Nainkolanillakin. No miksei sillä olisi silloin kaikissa hyvät statsit, et niinkun tuskin se maalin olisi mennyt, mutta olisi ollut ihan kiva vaan koittaa. Come on Hamsik, siitä finessee, Boateng ehtii väliin, kestää liikaa. Hamsik on sellainen äijä, jolla yleensäkin kestää ehkä aavistuksen liikaa noin niinkun ennen kuin se saa tehtyä mitään. Nainkolan sen sijaan, tää äijä tekee asiat nopeesti, ampuukin sieltä, mutta nyt on kyllä niin löysä veto, että ei Dehealle tuota minkäänlaisia vaikeuksia. Ja sit siellä painetaankin taas toista laitaa. Werner, teki jo yhden maalin, nyt ei saa päästää. Se on vaan niin nopee. Ai hitsi, tohon Thiagon olisi pitänyt päästä väliin nimittäin, sitä kautta Litmanen on läpi. Ja Litti on erittäin varma viimeistellä kyllä boksin sisältä ja ulkopuolelta myöskin. Mites tässä nyt näin? 3-2 tilanne. Huh, tästä tulee vielä tiukka skaba. 20 minsaa oli kellossa, kun johdin 3-0. Sen jälkeen on päästänyt pari maalia. Että, toi tulee vähän pelottavankin lähelle tässä. Ja vielä puoli tuntia aikaa, että mitä vaan voi käydä. Nyt sitä, että pistetään vähän lisää vaihdetta silmään vaan ja lisää maaleja tekemään. Elikkä tää Kaijeho ja Keita ei kyllä vakuuttanut kaksikkona hyökkäyksessä. Että mun kaikki paikat tulee käytännössä niinku ton keskikentän kautta. En mä tiedä mitä tossa. Mun piti syöttää, mutta jotenkin mä en vaan niinku, ei vaan sormi eksynyt sille syöttönäpille loppujen lopuksi. Ja sen takia sitten se tulikin aika typerän näköinen pallon menetys. Siis toi Werner vaan, siis se vaan voi vaan painaa tuota laitaa, enkä mä saa sitä kiinni edes Karvahalilla yleensä. Come on Thiago, sä oot hyvä. Sä oot ihan mahtava pelaaja. Driplataan. Kattokaa nyt, siis tää Thiago on kyllä ihan varmaan nopeampi kuin mitä sen statsit sanoo. Oliko sillä 84 pace vai muistanko mä väärin? Mitä nyt tapa? Okei, se jatkaa pelaamista. Mut siis niin 84 pace, jos en muista väärin.
Ja se kyllä tuntuu paljon nopeammalta, siis ei nyt mikään, tai en mä tiedä paljon nopeammalta, mutta siitä se jotenkin vaan kummallisesti pystyy juoksemaan melkein kaikkia karkuun. Come on, Hamsik, juokse, juokse poju, haetaan syöttöä. Ei, mulla ei ollut Kaijohon hallus, siinä se on ollut niinku tyhjä, mä olisin voinut vähän liikkua tohon ja tälleen. Hyvä esityä Hamsikilta, mutta ei, en saanut Kaijohon ja vaihdettua haltuun. Sit käy emämoka Karvahalilta. Huhhuh. Näin siinä käy, meinas tulla maali toiseen päähän, kun en itse pysty tekemään omasta paikastani. Tyhmä virhe tossa. Mun olisi pitänyt vaan purkaa Karvalilla heti pallo, eikä odottaa, että Bale nappaa sen pallon. Bale meinaa näistä tosi hyvä. Oi oi, mikä save it onna rummalta. Werner pääsee koittamaan. Nyt ryhtiä, nyt vähän, ettei suolas nipuks te comebackia. Come on, Nainkolan osaa. Tiana siitä vielä meille maalipotkun. Siis oikeesti, mä oon ihan kuseessa, kun mä palaan tonne hyökkäykseen ton pallon, kun en mä saa noilla Kaihonilla tai Keitalla mitään aikaiseksi. Siinä taas Matheus osoittaa sen, tai siis mä en tiedä miksi mä hain sille oikeastaan pääpalloa. Tai Hamsikillähän mä hain, mutta en vaan painanut liikaa voimaa, kun Matheus on niin lyhyt kaveri, että se ei oikein vaan pysty voittamaan noita pääpalloja, eikä sitä voi siitä syyttää. Eihän äijä nyt omalle pituudelleen voi mitään. Siis mitä tää on? Toi on ihan eri pelaaja kuin niiden ekan 20 minuutin aikana. Sieltä käy nyt pallo ylärimassa. Mä oon ihan tutisemassa tässä pelissä oikeestaan. Kun en mä saa täällä hyökkäyksessä mitään aikaiseksi. En mä en oikein välitä tästä Keitasta ainakaan kärjistä. Ehkä se olisi just laiturina parempi, mikä onkin sen pelipaikka. Tää vaan statsit on niin OP-t niin kuin hyökkäjälle, että mä halusin koittaa sitä. Plus, että toi on first owner, niin senkin takia meni testiin. Siis tää näyttää nyt tosi pahalta. Jos toi jäi tasota tätä peliä, niin mä kyllä vähän ihmettelen. Se on nyt painostanut meinaa. Tai sit Nainkolan tulee ja hiljentää longshotilla tai Thiago vaihtoehtoisesti. Tai Matheus. Kaikkihan ne osaa vetää tosi mallikkaasti. Maldinin tekniikka ei kyllä oikein riitä tällaisiin, mutta sai sentään pidettyä. Thiagolla kestää vähän aikaa, mutta suojaa silti hyvin. Nyt Balde Diao. Hamsik on läpi. Hamsik! Let's go! 4-2. Kyllä. Se oli tärkeä. Vähän sama story Hamsikilla kuin viimeksi, kun pelasin sillä. Ei mikään kauhean näkyvä pelissä, mutta jälleen kerran onnistuu kuitenkin maalin. Se tarvii sen yhden paikan käytännössä. Toki on toi nyt niin lähetä, tosta pitääkin viimeistellä, mutta ei kaikki viimeistele. Hamsik sen sijaan onnistuu siinä. Paitsi se mahdollistaa kyllä ton Mertens Insigne! Jaa, Mertens Insigne ja Kaijeho hyökkäyksen niinku full Napoli tots hyökkäyksen, se ei vielä Hamsik kämiksi. Mutta vielä tosin puuttuu Insigne ja Mertens, mitkä ei oo mitään ilmaisia, mutta ehkä joku päivä. Siinä oli toltaas aivan fantastinen paikka, mutta Donnarumma kestää. Mä en tiedä tarviinko mä tots Buffonia. Kyllä mä se varmaan joskus hommaan kuitenkin niin hieno mies ja näin, mutta sitä ennen kyllä siihen ei oo niinku mikään kiire, että Donnarumma kyllä hoitaa oman tonttinsa paremmin kuin hyvin. Come on, Kaijeho, nyt tee jotain järkevää, kuljeta poju, siinä on tilaa, nopee sä oot. Mut en mä voi vetää tuolla weak footilla, sen takia mä koitin niinku pysäyttää ja kääntyä, mut siinä sit kusi se hyökkäys sen takia. En mä vaan luota kahden tähden weak footiin. Mulla oli se kerran vastassa, ja mä koko ajan niinku puolustin sen vasemmalla jalalla, ja niinku se vastustajankin Kaijeho mokas koko ajan paikkoja. Anyway, siihen päättyy kuitenkin peli 4-2. Hyvä peli myöskin mun tilaajat. Ois ansannut ehkä enemmänkin kuin 2 maalia. Painosti tuossa lopussa ihan selkeästi. Mutta voitin kuitenkin, se on hieno homma se. Viimeisteli vähän paremmin tällä kertaa kuin mitä mun vastustaja. Mut 7. voitto kuitenkin putkeen tässä sarjassa. Sinänsä ihan siisti juttu. Ja hei, kiitos sulle tiukasta pelistä vaan. Ja respektiä pelutit liittymästä. Sitä on niin kuin aina jotenkin hauska kohdata. Mä en tiedä miksi, mutta mä vaan niin kuin, aina kun mä päästän litille maaliin, mä enemmänkin hymyilen kuin niin kuin valitaan, mutta hei, ei kai siinä. Tässä oli tässä Nipuks vastaan tilaajat jakso. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tuosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityttö videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!